Minulla on Jaakko Nieminen. Olen Tuula ja olen Jaakon vaimo. No, meillä oli 45. hääpäivä, oli justiin tässä elokuun 4. päivä. Ja toki siitä sitten vähän aikaisemmin, että 71 vähän se on sitten vissiin jotain, kun lähdetty tätä yhteistä taivalta kehittelemään. Ja mä arvostan hänen kumppanuuttaan todella paljon, että on ihana elää hänen kanssaan eteenpäinkin tätä elämää. Yhtäjaksoinen työhistoria, hän käsitti 42 vuotta ja 5 kuukautta siihen päälle, ja Puolustusvoimat oli työnantajana, niin 2009 marraskuussa jäin eläkkeelle. Ja sain erittäin voimakkaat rytmihäiriöt, jotka jouduttiin sairaalassa laittamaan lääkkeet lääkkeellä kohdalle. Ja kardiologi mainitsi muun muassa, jos ei nyt lääkkeellä mene, sitten laitetaan sähköllä rytmit. Mutta lääkkeet onneksi sitten onnistui. Olin 6-7 tuntia olin sairaalassa, vaikka olin lääkkeiden kanssa. Tämä mittaus on ollut nyt noin 1,5 vuotta. Tämä mittaus on tarkoittaa niin kuin veren INR-arvon määrittämistä, joka sitten lääkettä annostellaan sen kautta sitten, kun tiedetään ne arvot, ja on nyt 5 arvot, jonka sisällä pitää pysyä nämä lukemat. Terveysasemalla on sairaanhoitaja, joka toimii niin kuin tavallaan tukihenkilönä, ja hän seuraa jatkuvasti tätä minun mittaushistoriaani ja puuttuu tarpeen vaatiessa sitten. Meillä on näin hyvä yhteistiimi, jolla me tehdään tätä työtä. Etämittaaminen on todella helpottanut tätä elämäntilannetta sillä lailla, että ei tarvitse lähteä sinne labraan. Ja nyt sitten kotona, kun tätä etämittausta tehdään, niin 5 minuuttia istutaan tuossa pöydän ääressä, jos sitäkään, ja katsotaan, että menee hyvin, ja lähetetään ja tulokset eteenpäin, ja sitten voidaan tehdä mitä vaan sen jälkeen. Suosittelen kyllä, jos on niin kuin intoa ja vähän uskallusta jollakin, ettei lähde, niin etämittaukseen kannattaa perehtyä ja ruveta sitä miettimään. Se on mahdollista. Golf-harrastus tuli sellainen, että oli 2009 kesällä, kun siinä rupesi jo eläkesiirtymät päivämäärät lähestyä, niin päätin, että eiköhän tuossa keväällä nyt sitten mennä kuitenkin tämä kurssi ja sitten Green Card suorittamaan. Ja siitähän sitten lähti, ja vaimo innostui toki sitten myös itse. Hän siihen samaan, kävimme samalla kurssilla yhtä aikaa olimme, ja siitä se sitten lähti, ja kyllä on ollut ihan mukava harrastus. On kiva lähteä yhdessä sinne, ja tämänhetkinen tilanne terveyteen on yleisvaikutelma on hyvä. Kun pystyn tekemään arkisia asioita ihan normaalisti, pystyn harrastamaan, ja harrastuksia on riittänyt. On ollut hyvää, mukavaa aikaa tämän eläkkeellä olla.